Hyvää päivää. Tullaan nyt tekemään tää Suoranlammen kierrossa. Tuossa on luonnonsuojelualue. Tää kattaa melkein kokonaan tän alueen, tää luonnonsuojelualue. Ja kierretään tää, käydään katsoa vähän tota hiidenkirnua ja luolaa ja tämmöstä näin. Elikkä me ollaan nyt sitten jossain tässä näin. Lähdetään tekemään tota kierrosta tonne noin. Ja siellä on ne hiidenkirnut on tuolla aassa. Ja sitten on toi hiidenpesän luola on tuolla peessä tuolla noin. Käydään siellä ja sitten on joku seessä joku moreeni kynnys ja rapakiven lohkare on tuolla loppuvaiheilla. Et käydään sitten katsomassa näitä ja kristinusko tuli sitten siinä jossain vaiheessa, että yritettiin hävittää noita hiisiä pois ihmisten. Ne oli vissiin jotain näitä jumalia niin, tai tämmösiä jumalolentoja, peikkoja, näkymättömiä. Silleen nopeasti kävin lukemassa, en mä näistä paljon tiedä, mutta sit näistä tehtiin semmosia pahoja henkiolentoja. Kristinusko muutti ne jotenkin tälleen näin ihmisten tietoa, että ne on niinku pahoja hiisiä ja tällaisia, niin sitten toi luola, niin siellä on vissiin joskus uhrattukin jotain. Ja mut mielenkiintoista, käydään katsomassa. Ja eilen piti lähteä tänne mettälle kävelemään, näyttää näitä paikkoja kameralle ja tolleen, mutta oli niin kova ukkos myräkkää tossa, ettei viittinyt lähteä. Nyt olisi ehkä mukavempi keli siihen hommaan. Ja sitten tuli toi noin kommenttia tosta luonnonsuojelualueesta tosta edelliseltä videolta. Tuli kommenttia, että tiedättekö, että luonnonsuojelualueella ei saa tehdä avotuuta ja ottaa puita ja kaikkea tämmöstä, mutta tämähän alue ei ole luonnonsuojelualuetta, missä me oltiin. Niin olen kyllä senkin katsonut, että en mä tee avotuuta sitten toi semmosilla. Tule. Tulee. Joo, ihmisiä tuli vastaan. En todellakaan tee noita avotulia luonnonsuojelualueella. Esimerkiksi tämä, mitä me nyt kierretään, niin tämä on pääosin luonnonsuojelualuetta. Että sen Meeränlammen niinku, tavallaan niinku pohjoispuolelle, jos kävelee, niin siellä saa jo tehdä joka mies oikeudella. Mut kyllä mäkin katon vähän niinku näitten kelien mukaan sitten, että jos on todella kuivaa, niin en mä tee. Ja aina vahdin loppuun asti ja vesi on aina lähellä sitten, että pystyy sammuttamaan. Ja jos tulee tämmösiä tilanteita, niin no niin, mutta nyt sitten kamera pois musta ja näytetään vähän luontoa. Kohta me saadaan kääntyäkin tosta noin vähäksi aikaa tästä luonnonsuojelualueelta pois. Hienoa, noi linnut lauleskelee tuolla
pitkospuut. Tällaiset lyhkäset. Vissiin tässä ihan justiinsa tulee toi käännös tonne, että pääsee katsomaan noita hiidenkirnuja. Mentiinkö me ohi? Tuossa on pikkusorhanlampi tuossa edessäpäin. Ja lentokone. Tää on tämmönen niinku Nuuksion haittapuoli, nää lentokoneet. Muuten tää on ihan mahtava paikka. Pikkusorhanlampi. Joo, ensimmäinen löydetty ja sitten olisi tarkoitus lähteä tuonne hiidenkolot ja sitten olisi tarkoitus mennä sinne hiiden luolalle päin. On lämmin keli, hikivirta. Hienot on kyllä maisemat. Tänne puitten sekaan ei oikein toi tuuli sovi. Siinä oli vähän pornukkaa kans kattomassa. Hiidenkoloja. Mennään tonne Sorlammen suuntaan. Tulee kohta tosta edestä. Niin kierrätään se täältä toiselta puolelta. Meihän ei olla nyt luonnonsuojelualueella. Nähdään siellä kivillä. Tai siis luolalla. Siellä on grillikatos. Kivan näköinen. Elikkä hiidenkirnut on käyty kattomassa. Hiidenpesän luola vielä. Tuossa on pari amerikkalaista, ketä seuraa tuossa mua, niin löytää sinne luolalle. Luolalle sit sille. Tulee kans samaa matkaa, niin siinä on sorlampi. Hienon näköistä. Porukka uimassa jo. Pitäisikö itsekin mennä? Ui, tule. There he is. Hidden.
bongaa rapakiviä. Moreenikynnystä. Ja... Tosiaan tää on sit melkein kokonaan luonnonsuojelualue. No. Mennään katsomaan he luolaa. Ja tuolla puitte suojissa tuolla ylhäällä. Hienos paikkaa kyllä. Got a bunch of trees in front of it. Yes. Oh, that is it. See, that's it. Joo, tosiaan tultiin nyt tähän luolalle. Mulla on tämmönen otsalamppu mukana. Just tätä varten otettiin, että päästään vähän tsekkaamaan tätä luolaa. Niin käydään ihan nopeasti. Siistin näköinen kyllä. Tämä pitäisi kuulemma olla aika tilavakin. Pieni este tuossa toi kivi. Jännä. Aika mahtava. Sieltä paistaa vähän aineska tuolta välistä. Joo, siisti. Eiköhän tää... Ahdasta. Joo. Siinä oli meidän luola nopeasti näytettynä. Tostakin pääsis möyhimään sisään. Joo. Jatketaan tästä matkaa nyt eteenpäin. Mennään katsomaan uusia maisemia, mitä tuolta edestä sitten löytyy. Siellä pitäisi olla joku suoaluekin vielä ja jotain tämmöistä pientä. Niin. Tosiaan mä en näistä paljon tiedä näistä aiheista, mutta hienon näköisiä kumminkin. Niin oli pakko tulla katsomaan ja näyttää teillekin nämä hienot paikat. Niin. Otetaan tosi jossain vaiheessa sitten pientä evästaukoa, niin tehdään vähän ruokaa tuossa keittimellä. Jatketaan. On kyllä ihan mahtava paikka tää. Kannattaa tulla hei katsomaan tää Suoranlammen kiarhus Nuuksiossani. Hieno paikka. 5,4 kilometriä noin. Se on vähän se hiidenkirnut, niin ne oli vähän silleen jännäs paikka, että piti etsiä vähän aikaa, mutta kyllä se sitten sieltä löytyi. Ei mitenkään vaikea, mutta kannattaa joku kaihattaa olla mukana. Näkee sitten. Kännykässäkin voi olla semmoinen maastokartasovellus, niin silläkin pärjää hyvin, että täällä on hyvä kuuluvuus. Hyvä kuuluvuus on, niin ei haittaa mitään. Luontopolkukylttikin tulee tuolta. Jatketaan sinne eikä mennä tonne.
erottuu vähän niinku kahteen suuntaan tää. Huhhuh. Hieno keli kyllä. Aivan mahtava. Se näytti eilenkin, että se olisi vähän niinku ukkostanut tänään, mutta kyllä se vähän tuossa aikaisemmin jytisi, mutta ei se sitten sen enempää. Täällä on vähän ojitettu. Tää on joskus ollut vissiin suoalue. Ojituksilla saatu toi suoalue häipymään, mutta en mä tiedä onko tossa vielä sitten yhtään suota. Tuossa kaihantalla ainakin näytti, että olisi vähän, mutta en sit tiedä. Ei voi muuta kuin sanoa, kuin, että on kyllä hienon näköinen paikka. Kuinka moneen kertaan on sanonut, mutta siinäkin on. Hienon näköistä. Tuolla on tommonen hienon näköinen mettä. Mä en oo ihan varma, että kun tos kahdentaalta näkyis, että siitä menis joku polku tuolla, mut mä en oo ihan varma, että meneekö ihan jotkut pitkospuut tai jotain. En viittinyt lähteä sieltä. Seurasin vaan tätä luontopolkua. Tiedän mimmosta tuolla sitten on, että kuin vaikea kulku on, kun on pieni koira mukana, niin olisi ollut hieno kävellä kyllä tuolta. Ehkä joskus yksi. Hyvät opasteet kyllä. Onneksi etten tehnyt vielä mitään jalkatreeniä. Voisi olla aika tuskaa nyt kävellä näitä ylös. Huhhuh, et on hienoa. Hyvin näkyy onneksi, kun tää puissa on välillä näitä. Varsinkin näissä käännöskohdissa, niin seuraa noita kenottaisia läiskiä. Niin. Pistäkää hei ihmeessä viestiä, että viestikenttää viestiä, että jos olette käynyt ja et jäikö mulla jotain näkemättä. Ja tää on mun ensimmäinen kerta todellakin, että mä teen tämmöstä reitin mukaan menoa, että mä yleensä vaan menen enkä kato mitä enempää mitä niinku reittejä. Pitkospuut. Lisääkin ehkä tämmöstä reitillä menoa on tulossa, että täytyy vaan vähän miettiä vielä ja käydä kattelemassa sitten paikkoja. Thank you.
onneksi otin tota suoristit jalkaa ja hyvät kengät ja pelkkä teepaita. Ei kyllä pitkin housuja täällä nyt. Kun tietää, ettei joudu rämpimään missään pusikoissa enempää, niin kyllä on kuuma. Varmaan yli 25 astetta. Sitten kun toi tuuli pauhaa tuolla kyllä, mutta kun se ei osu tähän se tuuli, tähän niin kuin puut vähän suojaa, niin tulee kyllä lämmin. No, pieni koirakin mukana, niin välillä pysähtyy ja antaa vähän vettä niin pullosta. Niin ei läkähdy. Hyvin on kyllä jaksanut. Eikä läähätä yhtään. Tässä oli joku kans joku kohta, mutta ei muista enää. Niin missä oli jotain kartalla tässä jossain lähellä. Oliko se D? En muista mikä se oli. Noin ainakin jo kaksi isointa noin. Hiiden kirnut ja hiiden onkalo. Hiiden koti. Joo, tästä jatkuu vielä tonne luonnonpolku ja tuolla olisi ulkoilumaja ja sinne lähetän nytten, mutta ehkä joskus. Rupikonna. Joo. Siellä on pieni lammikko. Pehmeä reunainen kyllä, ettei sinne rantaa paljon mennä. Siellä on soistakin tuolla toisella puolella, jos näkyy kameran. Tämmönen ihan pieni lutakko. Alkaa ole reitti kohta lopuillaan. Katsotaan tuossa noin paikkaa, missä voisi kokkailla. Ja kokkailla. Tässä alkaa olla nälkä. Pistetään keittimet tulille. Ja nyt ollaan aloituspisteessä. Tonne mentiin ja tuolta tultiin. Laihalammen kierroskin olisi ollut tossa. Ja elikkä toi C. Moreenikynnys jäi kattomatta ja D. Raparkkivilohkare jäi kattomatta. Joo, mutta ei mitään. En mä niissä varmaan mitään menettänyt. Hieno lenkki oli kumminkin ja sit käydään kokkailemassa. Siinä on tulossa vedet kiehumaan ja sit pistetään vähän polokneeseen ja sit mä leikkasin vähän kinkkusiivuja joukkoon. Odotetaan, että lähtee kiehumaan. Vähän aikaa kansi kiinni.
Aika tehokas tää teikki. Kuprio. Sammuttaa keitin. Hautumaan tohon noin hetkeksi ja pistetään kaasu kiinni. On vähän kuuma, antaa sen jäähtyä hetken tossa. Aletaan kohta syömään. Nyt se on muhinut tossa jonkun aikaa. Aika hyvä. Hyvän näköistä on. Maistetaan. Pitäis vielä muhia vähän aikaa. Annetaan vielä hetki olla, et sä mene sinne. Annetaan vielä hetki olla. Joo. Ruokakaivo alkaa ole tarpeeksi hautunut tuolla, mutta ei mitään hei. Akkukin alkaa loppumaan tässä näin, niin näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro. Kuuma. Bon appetit.